No niin, katsotaan miten tämä on päivitetty. Ja mitä, miksi en mä saa nauttia selkähieronnoista kauhupeliä pelatessa? Astrolabe. Varmaan karttahuoneeseen. Tämä. No niin. Pääsimme tänne kaikkein pyhimpään. Aldous Dayne. Mitähän se paskiainen on kirjoittanut? Että tois about synkronissa suunnilleen näin. Administratorin key. Shrine diary.
sitä oikein. Jolla laseri. Niin, mulla on pistoli, mutta oh no, tossa on tuollainen iso.
tosi ärsyttävä. Alina on nähty viimeksi. Tää näyttö, se on yhtäkkiä mennyt tämmöseksi. Replikoilla on niin kuin ei välttämättä parhaat mahdolliset muistot. Twin Sons.
apu. Voi ei, oliko tää kaveri? Sentään. Aika synköksi. Piikkilankasukkelo. Tuonne ei kyllä mitenkään pääse. Blade of Flesh. Kiva. Rusted key, nyt pääsee siihen yhteen huoneeseen. Plate of best place. Päällyttää tulee aika paljon. Aseistusta.
Aa, tämä muuttuu näin. Tämä näyttää aika eeppiseltä. Näyttäisi vähän niinku siltä. Katson ottaa nuo koodit ylös, niin. Thank you.
69, 64. Indiana Jones. Temppu. Se oli näin helppo. Päästään niin kuin jatkamaan eteenpäin. No niin, nyt se heräs. Jaha. Tää on saanut ottanut vähän damagea. I've never returned. Sitten. Ilmeisesti vauva epäilee.
että okei, tää olisi niinku päätepysäkki tässä. Vähän muuttunut tää alkudemoja pikiin. Wake up. Se ei alkanut ihan näin. Aika siirtymä. Classified replica information will just get the officer eyes on. Totta kai avataan.
tonne epilogiin. Okei, nyt voidaan raportoida. Jannelle. Nää on kavereita. Okei. No enemmän kuin kavereita. Sähtyä. Täytyy mennä syvemmälle painajaiseen. Taas ollaan rannalla.
rohkaisevaa. Granaattikiväärin sitten. Granaatit olis ihan jees. Niin mikäs se nyt olikaan taas se koodi.
paljon hyppimistä tässä pelissä. Näilläkin on joku suhde ollut.